Hetken kuluttua on vuorossa miesten maastojuoksun Euroopan mestaruuskisa 10 kilometriä, mutta kerrotaan tuosta alle 23-vuotiaiden suomalaisten sijoitukset. Jarkko Järvenpää oli 68, Miro Laurila 76, Riku Marttinen 77 ja Rami Tuokko 79. Ja tässä esittelyssä Espanjan joukkue kuuluu ehdottomasti, kuten tietysti myös Portugali, näihin koviin maihin, kun joukkuekisasta puhutaan. Ja tässä tietysti myös Ranskan joukkue on sellainen. Se on ihan totta. Ranska on ottanut todella mahtavaa menestystä näissä joukkuekisoissa, mutta eniten mestaruuksia, kuten Tommi tuossa haastattelussaan sanoi, on ottanut tämä Ukrainan Sergei Lebit. 7 voittoa jo takana. 4 voittoon on päässyt Portugalin Paulo Guerra. Ja sitten eniten mitaleja. 9 mitalia Sergei Lebidillä. Guerralla on 5 mitalia. Ja sitten Espanjan Juan Carlos de la Ossalla 3 mitalia. Ja Ranska on ottanut eniten joukkuekultaa. 5 voittoa ja Espanja 4. Ja Portugalilla on myöskin 4 voittoa, eli nämä Keski-Euroopan maat tuolta hallitsevat ja Etelä-Euroopan maat, mutta sitten myöskin Italia ja Iso-Britannia on saanut joukkuekultaa. Siinä Mustafa Mohamed vasemmalla puolella on ruotsalaisten toivo tässä kisassa. Näin on. Viime vuonna Mohamed joutui katsomaan Ukrainan Lebidin kantapäitä, mutta otti hienosti hopeaa. Edellisvuonna pronssia, ja jos tämä sama trendi jatkuu, niin sehän on Mustafan vuoro tänä vuonna sitten. Suomalaisista mukana Morten Boström sekä Juha Puttonen, numerot 111 ja 113. Viime vuoden mestari oli siis Sergei Lebid Ukraina, kakkoseksi Mustafa Mohamed Ruotsia, Rui Silva Portugali otti pronssia. Edellisvuonna Mo Farah Iso-Britannia otti mestaruuden, Juan Carlos de la Ossa Espanjan hopeaa ja Mustafa Mohamed pronssia. Ja Mo Farah on myöskin tässä kuvissa, oli äsken, ja yksi ennakkosuosikkeja, ja siinä 7-kertainen Euroopan mestari Lebid. Ja 10 kilometriä juostaan, millä tavalla ajatte tämä homma, minkälaisia kierroksia mennään? Tässä juostaan ensin tämä lyhyempi kierros, eli kilometrin kierros, sen jälkeen 6500 metrin kierrosta, ja tietysti tällaisella mutkikkaalla radalla on hieman vaikea pysyä näissä kierroksissa mukana, mutta onneksi tuossa tulee sitä planssia aina, kuinka paljon on juostu kulloinkin. Ja kovaa lähdetään pistelemään heti kärjessä. Mo Farah on siinä ainakin keskellä kärkiryhmässä. Ja Mustafa Mohamed on tuolla noin 20. Jäi tuonne keskikastiin ja varmasti tulee nousemaan tässä matkan varrella. Ja kun viime vuonna näitä ukrainalaisia oli mukana ainoastaan Sergei Lebid, niin nyt heitäkin on Boško, Djeleti ja Rybak. Eli yhden miehen myötä on mullakin ukrainalaisilla kiinnostus lähtenyt nousemaan. Joo, tuossa oli kärkiryhmässä on muutama saksalainen myöskin ainakin näin alkuun päässyt hyvin vauhtiin mukaan. Ja sitten Hollannin Butter näytti olevan myöskin tuossa ihan kärjessä. Martin Fagan, Irlanti. Hän on ykkösmies tällä hetkellä vihreässä asussa. Kyllä, ja kun Euroopassa valitaan, tuolta Euroopan yleisurheiluliiton sivuilta saa äänestää aina kuukauden eurooppalaista yleisurheilijaa, niin kerrottakoon nyt, että Martin Fagan oli lokakuun eurooppalainen yleisurheilija. Oli viime vuonna Euroopan mestaruuskisoissa 7. Näin on, mutta on hallinnut näitä katujuoksuja ja niistä sitten saanut merittiä. Morten Boström on muuten tuossa aivan keskellä valkoisessa paidassa sinisissä housuissaan. Ja tiukka on tämäkin kurvi tässä. Siinä meni Morten juuri kuvissa ja ruotsalaiset on tuolla ihan häntä päässä. Tosin yksi ruotsalainen on jo kilkuttelemassa 10 joukkoon.
Ja ihan yhdessä on vielä porukka, ei vielä mitään ole tapahtunut. No joo, 2 minuuttia vasta juostukin, että sellainen vajaa 800 metriä. Annetaan tilanteen kehittyä. Siellä on Mustafa Mohamed, kuten Atte kerroit, 10 joukossa tällä hetkellä. No, Espanjan Sanchez on tällä hetkellä kärjessä. Ja Irvistä jo pahemman kerran tuossa. Sen verran ottanut koville tuo alkumatka. Siinä Boström ja samoin Puttonen. Puttonen on ihan hyvissä asemissa. Siellä on 3 ruotsalaista poikien takana. Hyvä näin. Ensimmäinen kilometri tulee täyteen hetken kuluttua, eli tämä pieni kierros. Ja saa nähdä, tuleeko tuossa kilometrin väliaikaa. Näkisi suurin piirtein, mitä vauhtia mennään. Eli 2.59, alle 3 minuutin vauhtia mennään. Se on ihan kelpo vauhtia tuossa maastossa. Siinä tulee vasemmalla puolella sitä listaa. Sijoitukset, mutta niihin nyt ei hirveästi kannata tuijotella, kun ajat ovat kaikilla lähes samat, joten odotetaan rauhallisesti. Mutta näin se vaan on, että ensimmäinen kilometri, se on juostu. Joo, ja kyllä Lebit puhalsi todella kovaa tuossa äskeisessä kuvassa. En tiedä, onko hänellä jotain vaikeuksia nyt jo tässä alkumatkassa. Sanchez, Fagan ja kolmantena on, näetkös kuka siinä oli? Siinä on Joli. Sveitsin Joli. Kyllä. Sitten on Daniele Meucci, italialainen tässä näin valkoisissa housuissa. Stefan Joll, Sveitsi. 25-vuotias. Ei vielä mitään suuria merittejä, mutta on lähtenyt rohkeasti matkaan. Guerra, Espanjan miehet tulevat sieltä yhdessä ryppäässä. Ja nyt alkaa muuten tämä ryhmä kasvaa pituutta, eli kärjestä tuonne häntäpäähän alkaa olla jo aikamoinen matka. Ja sieltä kaarretaan ulkokautta ja joku sieltä lähtee sisältä ja saattaa olla näin, että se sisempi jalka yhtäkkiä pettää ja sitten meneekin useampi mies nurin. Joo. Siinä muuten menee Mohamed Mustafa ja Mustafa Mo Farah vierekkäin. Kyllä. Ja silmiin pistävä Erik Sjöqvist, joka viime vuonna kilkutteli tuolla kärkipäässä, on 10. viimeisenä, laskeskelin tuossa äsken. Eli hieman ollaan jäljessä viime vuotta siinä suhteessa. Ranskalla on kova joukkue, se on ihan ilman muuta selvä. Ja Tahri siellä kovimpana, uskoisin, estejuoksijana pystyy tämmöisen maaston kyllä pistelemään. Tosin Drissel Himar on tuossa ranskalaista tässä vaiheessa parhaana nousemassa juuri tuohon kärkikastiin. Kaksi kilometriä tulee hetken kuluttua täyteen ja lohduttavaa sanoa siinä tai miettiä, että enää 8 jäljellä. Aika hyvää kyytiä tässä mennään, nimittäin tuo joukko koko ajan repeää ja repeää Sanchezin johdolla, Sergio Sanchez. Joo, ja sitten hieman oudompi maa siinä. Petrovic on kakkosena, eli onko sitten kyseessä hetkinen, Mirko kyllä, Petrovic. Kyllä, Serbian mies. Balkanin kisojen mestari 3000 metrillä, se on hänen suurin merittinsä ja on lähtenyt kyllä tosi rohkealla taktiikalla liikkeelle. Missä on Lebit? Tuolla oikealla on ihan kympin joukossa. On joo, ja nyt on jo ilmekin huomattavasti iloisempi. No joo, ei ehkä iloinen, mutta kuitenkin hän irvisti. Mä oon Morten Boström, hei muuten, 20 suurin piirtein. Erittäin hyvä, ja Tommihan hieman ennusteli tuossa, että suunnistajalle tämä maasto saattaa olla ihan kuin hän olisi kotonaan siinä. Sieltä tulee Morten. No ehkä 30 tällä hetkellä. Mutta paljon on miehiä hänen takanaan. Juho Puttonen ja Sjöqvist tulee vasta täällä. Nyt Petrovic on pudonnut neljänneksi ja
Elihimäär ilmeisesti siellä kärjessä keikkuu. Tullaan vähän. Lebit muuten noussut neljän joukkoon viides. Oh, joo, kyllä tämä siis kevyt rakenteiselle Lebidille on jälleen kerran hyvä maasto. Ja voineen ennustaa kyllä myöskin Mustafa Muhammedia tuonne kärkiryhmään, mutta tässä vaiheessa on vielä vaikea sanoa näistä ilmeistä. Mustafahan irvistää aina jo heti alkumatkasta ja siitä ei saa selvää sitten kukaan, että kuinka paljon hänellä on paukkuja käytetty. Nyt tässä ei oikeastaan auta muu kuin hetken aikaa odotella ja katsella, mihin suuntaan tämä homma kehittyy tuosta. Ja esimerkiksi 10 ukkoa, kun putoaa pois, niin homma alkaa muotoutua. Mutta kärki kolmikossa ainakin hetken oli juuri ne miehet, joita Tomi Eklundkin sanoi, Mustafa, Farah ja Lebid. Kyllä, ja nyt siinä nousi myöskin Portugalin värit tuohon ihan kärkeen. Ja missä muuten Budde Della Tahri, ranskalainen, hänen numeronsa 127. Hänestä myös Tomi Eklund mainitsi, että kannattaa seurata. Ja totta. Eli Tahri. Ja onko tässä sitten Silva? Betsabe on siinä vasemmalla puolella. Fagan on edelleen mukana tuossa kärkiryhmässä. Espanjan Betsabe, entinen etiopialainen. Belgialainenkin on tuolla. Ja siinä muuten päässyt, Tahri. Joo. Joo, päässyt mukaan tuohon kärkiryhmään. Tahri kanssa 10 joukossa. Ja Morten meni siinä juuri kuvaruudussa. Täällä on tuskaisia portugalilaisilmeitä. Kyllä. Yllättävän kaukana. Mutta tämä kuva kertoo sen, että kyllä tämä kärkijoukko ihan tosissaan juoksee. Onko siinä nyt Farahin rinnalla toinenkin irlantilainen tuossa? Kaksi vihreää paitaista. Kyllä siinä on portugalilainen ja irlantilainen. Ja sitten Lebid ja Farah tuossa kärkikaksikon takana. Fagan ja Silva. Ruede Silva, kyllä. Rui Pedro Silva. Ja siinä muuten Boström ja Boströmin kanssa lähes käsi kädessä juoksi Mirko Petrovic, joka hetki sitten oli jopa juoksujohdossa, tai ainakin siinä kakkospaikalla. Joo, kyllä tuo on möyhentynyt aika pahaksi jo tuo maasto. Äskeisessä kuvassa näkyi hyvin tuo. Ja Lebed tulee kärkeen. Mo Farah varjona perässä. Siinä nämä kaksi varmasti tällä hetkellä kovinta nimeä. Ja Tahri on tullut nyt tuohon 10 paikkeelle suurin piirtein. Nyt mennään muuten ihan tosissaan. Juostaan jalkoja alta monelta tällä hetkellä. Siinä ei monta minuuttia mene, kun tuossa on tuommoinen 10 miehen ryhmä. Viiden hengen ryhmä pyrkii hieman karkuun ja siinä on Farah, siinä on Fagan, Silva, Betsabe, Lebid ja sitten Mohamed, Ruotsin Mohamed ja Tahri kuudentena. Joo. Tästä Tahrista hän nimitetään Bob Tahriksi ja hänellä on melkoinen sarja arvokisoissa. Hän on ollut, kun lasketaan maailmanmestaruuskisat ja olympiakisat, nämä finaalit 3000 metrin esteessä, hän on ollut 4., 5., 7., 8. Se mitalli puuttuu. No tässä vaiheessa, kun 11 minuuttia on juostu ja 2,5 kilometriä, niin Atte, sinulle, joka on se herkkä silmä, niin onko näin, että vaikka siellä on kuinka kovia miehiä, niin Lebid tämä homma vie? Ei mennä asioiden hän edelle. Fagan on myöskin tuossa erittäin vaanivana takana. Ja Tommin suosikit Mustafa Muhammed, Mo Farah. Siinä ovat ehkä nämä kärkimiehet, mutta aina tulee joku, joka yllättää. Siinä muuta Puttonen meni puun ympärin, ei kun Boström korjaan. Niin, ja muistetaan, että Tahri on myös siinä kärkiporukassa. Kyllä, kyllä. Kova kirimies. Ja Tahrinhan myös Tommi mainitsi. Kyllä. Mutta tämä ystävämme Petrovic, jota ihmetteli, oli semmoinen koko musta puku, niin hän on pudonnut tästä kelkasta. Otti ehkä liian rajusti alussa, mutta näin tämä ryhmä vaan koko ajan pienenee. Kyllä. Ja pienenee. Ja parikymmentä miestä enää tuossa kärkiryhmässä, vajaa parikymmentä. Joo, itse asiassa kohta on jäljellä ne kaverit, jotka Tomi Eklund mainitsi. Ja sieltä Boström ja hänen perässään Petrovic.
Boström ehkä onko nousee 4.50 siinä välillä? Joo, saattaa olla jopa korkeammalla. Pikku hiljaa sieltä tulee selkää vastaan. Kyllä. Moufara pistelee kyllä kevyesti tuossa vasemmalla puolella. Vaikea sanoa kavereiden ilmeestä. Mikäs kuka tämä on kovin tänään? Nyt katsotaan, kukas tämä belgialainen. Yksi belgialainen, joka heitti hattuaan siinä, nähdäkseni oli belgialainen. Oliko Peter Desmet, voisiko olla? Voi olla hyvinkin. Siellä on myöskin nuori Janssen, Hans Janssen, joka on hallitseva Euroopan mestari kymppitonnilla ja maastossa. Eli saattaa olla hänkin sitten tuossa. Katsotaan. Ja Danieli Meucci on vielä tämä italialainen tuossa, nimittäin kohta on kyllä se tilanne. Kuka kaatui? Kuka kaatui? Kohta se on nimittäin sellainen tilanne, että 10 miestä jatkaa tuossa kärkiryhmässä enää. Kuka siellä meni? Farah, sitten no niin, Mohamed tulee nyt siihen kärkiryhmään mukaan. Silva, Tahri. Ja siellä on ehkä kahdeksantena Lebid. Ja sitten on tämä Meucci. Joo, kyllä tässä kiihdytetään nyt vauhtia aina tietyissä paikoissa. Desmet, hän on Desmet kyllä tuo. Katso, kuka siellä menee nurin. Siinä on Hollannin mies myöskin. Irlannin Fagan. Ei ollut. Ei, kyllä Fagan on jälleen tuossa mukana. No, katsotaan. Kyllä tämä selviää pikkuhiljaa. Lebed on tällä hetkellä kuudentena. Mou Farah ja Mustafa Muhammed kärjessä ja sitten on tämä Betsabe, Espanjan löytö. Joo. Ja toinen espanjalainen siinä takana. Silva, Tickner. Lasamden. Onpa vaikea nimi. On tämä espanjalainen myös tuossa kärkiryhmässä. Joo, no hän on blokattu Marokosta, eli nämä espanjalaiset värväävät kyllä tätä porukkaa oikein kunnolla. Etiopialainen ja marokolainen siinä Espanjan väreissä nyt tuossa kärkiryhmässä. Frank Tickner, britti, on se yksi mies siinä myös kympin joukossa. Lam Dassem on tuo espanjalainen EX Marokko. Viime vuonna vielä Marokkoa edustanut. 3, 6, 9, 10, 11 miestä on tässä kuvassa. Ja Frank Tickner on tuo britti tämän joukon viimeisenä. Ei ihan alkuperäiskansojen edustajia tällä hetkellä ole. Kyllä joo, mutta ei se mitään haittaa. Tämä on luvallista ja nopeastihan nämä maat saavat aina näitä edustuksia. Ei siitä sen enempää. Suomi ei saa kyllä pitää asua ensin 5 vuotta. Mutta nyt ruotsalainen johtaa. Joo, nyt pistetään kunnolla pykälään. Mustafa Mohamed, sitten Betsabeh toisena, Farah kolmas. Sitten on tämä sinun mainitsemasi Vaikea nimi. Lam Dassem. Lam Dassem. Hänkin espanjalainen. Sitten tulee mielestäni Tahri. Sitten on Lebid, Silva ja Fagan. Belgian Desmet. Joo, ja Fagan on myöskin siinä. Ei ole. Se oli Fagan, joka kaatui hei muuten. Kyllä. Aivan varmasti, joo, näin on. Hän on jäänyt nyt kärjestä. Sen verran painaa tuollainen kaatuminen. Tässä tulee vasta Fagan. Näin on. Saattoi satuttaa vielä itsensä siinä. Mutta onko Morten siinä? Siinä tulee Morten kuviin. Eikä missään tapauksessa ole kyllä missään 40 kohdilla. On mielestäni paljon korkeammalla. No joo, katsotaan. Jaha! Ei auttanut vielä ruotsalaisen nykäisy tässä vaiheessa, mutta matka on maaliin. Puolet vielä vähintään. Viidentenä Lebid ja näin vaan miestä siitä putoaa yksi toisensa jälkeen. Desmet, Lebid, sitten on tämä Lam Dassem. Sitten Mohamed Betsabeh. Joo, mutta kyllä Lebid irvistää. On irvistänyt alusta asti. Irvisti kyllä viime vuonnakin ja pisteli vaan muiden ohi. Nyt nimittäin näyttää siltä, että Betsabeh, Mohamed, Farah ja Lebid Desmet. Tässä on 5 kärki ja nyt on pieni rako sen jälkeen. Joo, ja tämähän on mannaa muuten Belgian kotikatsomalle tuolla, kun
Desmet keikkuu tuossa kuuden joukossa. Varmasti pistää lisää. Puoli väli muuten. Joo, näin on. Pistää lisää huutoa tuolla katsomossa. Ja Tahrikin on siinä vielä roikkumassa. Joo. Ai ai, nämä Espanjan uudet kyvyt näyttävät kyllä melko pahalta, suoraan sanoen. Nyt on Desmet ja Tahri sitten ongelmissa. Se tarkoittaisi sitä, että viisi miestä. Kyllä, ja Lebet menee vielä kevyehkösti. Pikkasen täytyy sanoa, että siihen suuntaan tässä kaikesta huolimatta liputaan. Puoli matka kuitenkin vasta ylitetty. Ja hän on sen verran kokenut kaveri. Desmet tuli mukaan kuvioihin. Sanoit, että tippuu, mutta ei vielä mitään. Se on totta. Vauhti tasaantui, nimittäin sieltä tuli muitakin kavereita. 25-vuotias on Desmet, eli nuori mies ilman muuta. Tahri pitkänä miehenä tuossa mukana kuvioissa. Joo. Nyt porukka tuli kasaan. Mikäs tämä Butler oranssipaitainen, joka siellä meni? No, Hollannin miehiä. Häntä emme juurikaan, Michael Butter. Emme juurikaan ole häntä maininneet. Kyllä minä sen hänet mainitsin tuossa ja ei mitään suuria merittejä vielä toistaiseksi. On melkoinen yllätysnimi suoraan sanoen tässä kärkiryhmässä. On opiskellut Johan Cruyffin akademiassa. No ihmekös tuo. No. Kuitenkaan ei jalkapallo ole sitten kutsunut. 10, siinä on suurin piirtein 20 ryhmä oli kuvissa, mutta nyt mennään taas komean hidastuskuvaan. Lebit, Desmet ja Landassem. 10 kaveria siinä, kymmenkunta edelleenkin. Kyllä, ja puolet heistä on sellaisia, jotka jo hetken olivat poissa pelistä, mutta kun vauhti tasaantui, saivat kiinni. Tuota ihmettelee, että tämä Mustafa Muhammed lähtee ottamaan tuollaisia nykäisyjä. Hän on tehnyt tätä arvokisoissakin estefinaaleissa ja aina on tapahtunut se outo. Nyt kannattaisi kaverin pistää vaan jäitä hattuun ja mennä siinä porukan mukana. Ja poimia sitten lopussa, jos on poimittavissa. 2, 4, 6, 8 siinä yhdeksäs. Täytyyhän meidän vähän länsinaapuria naapurista pitää. Yhdeksäs on nimenomaan tämä Butter. Ja tässä näkee nyt tätä alamäkijuoksutekniikkaa. Muhammedilla on erittäin hyvä se. Joka kerta aina hän ottaa muutaman metrin eron tuossa alamäessä. Tahri ei ole muuten, hän on siinä kuudentena. Hän ei ole käynyt siellä kärkipaikalla oikeastaan missään vaiheessa. Eli on tarkkailut ja on nimenomaan kirimiehiä. Luulen, että Mustafalla on juuri tuo ajatus, että kirimiehiltä pois kirit ja kypsytetään matkan varrella. Taas on Desmet ongelmissa. Guerra tulee siinä mies, joka on myöskin menestynyt aiempina vuosina hyvin. Taisi olla näin, että Mohamed siitä alamäestä kun lähti, niin pisti vähän lisää vauhtia. Nimittäin nyt tämä ryhmä jälleen hajoaa. Ja siinä ei ole tässä kuvassa nyt Tahria, eli Tahri ei ole tässä porukassa. Sieltä tulee Tahri. Ja sitten Desmet, sitten Butter. Joo, kyllä näissä alamäissä pystyy tekemään ihmeitä. Se on kumma juttu. Alamäki juoksutekniikka on myöskin hyvin merkityksellinen tässä maastojuoksussa. Ja tässä on pitkiä laskuja. Se on se yksi portugalilainen Silva, joka on tuossa. Kaksi espanjalaista, eli Hebetsabe ja Landassem. Sitten on tietysti Lebid, sitten on Ruotsin Mohamed ja Britti Farah. Näin on, ja Rui Pedro Silva on parhaimmillaan ollut viides kyseisessä kisassa. Hän oli 2 vuotta sitten viides. 7 kilometriä tulee muuten täyteen. Ja nyt lähtee Silva pitämään vauhtia. Ja nyt on Tahri putoamassa.
yritän hieman seurata tuota listaa tuossa vasemmalla. Siinä on nyt 13 miestä ilmoitettu ja koko ajan tulee lisää, mikäli siellä suomalaisia. Kohta ollaan 20, noin siinä on 20 parasta ja lista menee koko ajan eteenpäin. Joo, ja vuoron perään vedetään. Tässä ja boost on 27. No niin, loistavaa. Se on hieno sijoitus. Ja vielä ottaa muutamia, uskon vain. Kyllä. No sisukas niin, mies. Mo Farah. Onko siinä muutama metri Betsabehiin? 3 miestä ja Leebi. Nyt siitä muuten lähtee pari kaveria jälleen putoaa. Se on Silva ja sitten on tämä hankala mies Lamdassen putoamassa. No, marokkolainen. Ja sinne jäivät Tahri, Butter ja Belgian Desmet. Ei muuta kuin kuva sinne kärkikolmikkoon. Siellä nimittäin oli hetki sitten sellainen tilanne, että Leebitkin oli muutama metri kärkikolmikon jäljessä. Joo, kyllä. Nyt lähtee Mo Farah tekemään ratkaisua. No 3 kilometriä vielä matkaa maaliin, niin nyt vielä menee jakamaan kultaa tämän perusteella. Joku tässä varma. Pelaa itsensä ulos, uskon vaan, että Leebit on tänään ilman muuta mitaleilla. Joku näistä on. Farah, Mohamed 10. mitali kyllä tulee Leebitille. Kyllä. On ihan varma, että joku tästä ruotsalaislinjasta vielä. Joo, ja Leebit meni juuri tämän kaksikon ohi. Mutta katsokapaan, Mo Farah on vetänyt tuollaisen 10 metrin keulan. Joo, mutta huomaatko, Leebit herää heti, kun huomaa, että nyt alkaa ratkaisun paikat. Kyllä. Nyt on pakko mennä. Ja ei jää kyttäämään siinä tämä espanjalaisen. Joo, kyllä näin on. Ja jos, heti tulee eroa. Jos Leebit ottaa Farahin kiinni, niin alkaa kohta lippu nousta nimittäin siinä keskimmäiseen salkoon. Näin veikkaan. On. Tämä kokemus, tämä tieto ja taito, tämä sitkeys. Kyllä, mutta Farah on yllättävän kevyen oloinen vielä tuossa kärjessä. Eikä tässä ole kun veikkaisin pari kilometriä matkaa maaliin. No äsken mentiin 7 kilometrin ohi, eli tässä on tultu se kilometri suurin piirtein. Espanja hallitsee joukkuekisaa ja melkein nuo sijoitukset on jaettu. No okei, kyllä siellä saattaa katkeamisia vielä tulla, mutta... Ja Boström nousee vielä siellä 23-4 veikkaisin sitä luokkaa. Minä odotan, että Morten nousee 20 parhaan joukkoon. Ja näin siinä taas tulee käymään, että Mustafa Mohamed ei kyllä kirkasta mitalia, tai sitä kirkkainta tänäänkään ota. Kyllä näyttää siltä hyvinkin vahvasti. Atte, sinä annoit tuomion vähän nimenomaan hölmöstä taktiikasta jälleen kerran, että turhaan käy siellä pinnistelemässä kärjessä ja käy kerta toisensa jälkeen näin. Se on ihan totta, että yrittäisi joskus kylmäpäisellä taktiikalla, niin katsotaan. Olisi mielenkiintoista nähdä, mihin se johtaa. Voi Mo Farah Parka, siinä nimittäin Sergei Leebidon on ikään kuin kuolaa tuossa olkapään tuntumassa tällä hetkellä. Ja sanoo, että kuulehan britti, pistähän vähän vauhtia tähän juoksuun. On siinä johtajan vasemman olkapään takana juuri. Tignerkin tasaisesti vaan tuossa reilu 10 sakissa mennyt. Mutta kyllä täytyy myöntää, että Mo Farahinkin askel on joustava, on kimmoisa, se hyvin etenee ja koko ajan tuo karmaiseva Leebitin irvistys ja raskaan näköinen tyyli, suu auki, pysyy aivan tuossa kannassa. No, mutta kohta on Leebitin iskun paikka. Kohta on Leebitin iskun paikka. Ja se tyrmää silloin. Se tyrmää se isku. Vaikka kuinka irvistää siinä. Vaikka kuinka lähtee kohta. Mo Farahin juoksu on edelleen helpoja tylikkää näköistä. Ilmeistä ei 1500 metriä. 1500 metriä maaliin. Ei näe mitään ongelmia. Ruotsalainen muuten pronssissa kiinni Betsabeh Espanjan 4. Joo, kyllä ruotsalainen sen saisi saada minun mielestäni. Etiopialaiset menköön Afrikan kisoihin, ei vaan. Kyllä se on ihan ok. Näitä tulee joka vuosi, se on varma juttu nyt Euroopan maihin. Nimittäin niitähän riittää. Ja katsopa Leebitin ilmettä, en jaksa yhtään. Ja Mo Farah aivan kuin olisi ensimmäisellä kierroksella, ei mitään hätää. Onko tosiaan näin, että tässä 25-vuotias Mohamed Mo Farah
sittenkin tulee ja kypsyttää Sergei Lebedin. Kyllähän Lebedinkin joskus pitää hävitä, mutta edelleen jaksan ainakin minä uskon, että Ukraina mies näyttää, vaikka niin on. Kyllä on siis tulee vähän Emil Satopek mieleen tuosta irvistyksestä. Pää ehkä keiku niin pahasti, mutta kyllä Lebedin tietää, että näin pitkälle on päästy ja onhan näitä mitaleita ennestään ja tilaakin on. 25. Boström tällä hetkellä. No niin, eli sieltä nousua tulee. Joo, ei mene enää pitkään, kun Lebed lähtee tosta. Kyllä on hurja, jos meinaa tämän vielä viedä. Lebed 33-vuotias, 25-vuotias Farah ja kohta se lähtö on tapahduttava, että kyllä Farahkin niin kevyen näköisesti menee, kevyempi rakenteisena kuin Lebed ja on siinä muutama metri joka tapauksessa, että se niskaan hengittäminen ei... No, joko nyt. Menenkö vasemmalta vai oikealta? Paha paikka mennä. Tuossa on tuota mutavälliä niin pahasti. Tässä on tämä yksi nousu ja sitten lasku. Uskon, että nousussa lähtee. Niin. Farah katsoo jo. No niin, nyt katsotaan. Kummalla kestää kantti? No kantti kestää Lebedillä, mutta riittääkö hänen nopeus Farahiin nähden? Ja kyllä Mohamed ottaa pronssia, Betsabe ei pysty tämä espanjalaiskaksikko kyllä enää ruotsalaista kiinni ottamaan. Nyt vaan kuva sinne kärkikaksikkoon. No näin on. Ratkaisu saattaa tapahtua millä hetkellä no tahansa. Niin. Nyt mennään tuota Ylämäen yläpäätä jo. Tässä on enää alamäki. Kumpi johtaa? Mo Farah saattaa olla aika kova tuossa alamäessä. On tämä on henkien taistelua nyt. Kohta tässä joudutaan nousta seisomaan täällä studiossa nimittäin. Näemme oikein kunnon taistelun. Jotenkin vaan Farah näyttää herkemmältä, mutta edelleen pistän raponi likoon niin, Lebedin puolesta. Molemmat ovat voittaneet Euroopan mestaruuden, tosin Lebed 7 kertaa aiemmin. Farah ainoastaan yhden kerran. Jaha, nyt ollaan rintarinnan. Joo, tästä tulee herkullinen loppu. Se on ihan hienoa nähdä tällaista kisaa. Toivottavasti ei kumpikaan nyt vaan liukastu, eikä mitään sellaisia haavereita, vaan tässä ratkaistaan tämä homma ihan kunnolla. Ja nyt viimeinen nousu. Se oli viimeinen nousu. Lebed iskee, mutta... Ei anna Farah. Ei oikein joutua antamaan. Näin on Lebed. Sergei Lebed. Ukraina. Kahdeksas mestaruus. 20 metriä tuli. 25 metriä ja siihen ei mennyt montaa sekuntia. Ja ei irvistä enää. Nyt joku muu irvistää. Joo, kyllä oli rahkeessa varaa. Ei auta, ei auta. On ihan käsittämätön kyllä, mies. Kyllä. Euroopan bekele. On joo, kyllä näin voisi sanoa. Aivan käsittämätön. Katsokaa tuota eroa. Tässä herää tietysti kysymys, miten kaukana Mustafa Mohamed on nyt Mo Farahista. Söikö Farah täysin omat eväänsä, koska on jäänyt näin paljon Lebedistä? Ei, kyllä Lebedin vauhti on nyt sellaista lentoa, että ei tässä kukaan pysyisi. No okei, Bekele pysyisi, mutta erinomainen suoritus tältä Ukrainan mieheltä. 8 Euroopan mestaruus tulee. Se on 100 metrin päässä. Hieman yli 30 minuutin vauhdilla. Alle 31 mennään tässä mutavellissä. Ja Sergei Lebed, Ukraina, 8 Euroopan mestaruus. Ja siitä kello käytiin ja katsotaan kuinka paljon Farah jää. Ja jäi kyllä ihan lyhkäisessä ajassa. 8 sekuntia. Joo. On ihme mies. Ja Mohamed pitää pronssisijan. Sieltä tulee vähän kankeamman näköistä kaveria, mutta Mohamed kolmas. Desmet nousee viidenneksi. Missä Betsabeh muuten on? Desmet nousee viidenneksi. Joo, siinä on Lamdassem neljäs, sitten Desmet viides, sitten taitaa olla Tahri. Sitten on Betsabeh, sitten on Silva, sitten kyllä on Butter. Joo, tässä järjestyksessä tulee ja nyt mielenkiinnolla odotamme, miten onko Morten pystynyt nousemaan vielä. Britit ovat hyvin joukkueessa, samoin tietysti luonnollisesti Espanja ja Ranska. Ranska tulee olemaan kova joukkueena. No nyt alkaa olla se 20 sakki tässä. Eli Himer tuli tuossa. No joo, 20 sakkiin ei ihan mahtunut, mutta sieltä tulee Morten 24-25 paikkeelle. Oikeassa olit, että
näin! Oi, kuitattiin ei. Vielä yksi kaveri siinä maalilinjoilla. 27. 27, joo. Näin on. Oikein heittäytyminen. Joo. Hienosti hoidettu. Ja alun kovaa vetänyt Petrovic jäi Boostremin taakse. Joo. Ja sitten katsotaan Puttonen. Puttonen on tällainen tulevaisuuden toivo meidän kestävyysjuoksussamme ja hyvää koulutusta tämäkin maasto hänelle. Kyllä täytyy sanoa Sergei Lebedistä, että huhhuh. Vähän asiantuntija Pettinenkin alussa sanoi, että kylläpä irvistää pahasti, kun oli 800 metriä juossut. Mutta se irvistys, se kesti puolisen tuntia, paitsi viimeiset 200 metriä oli hymy suin tuli. Ihme mies. Paljon raskaamman näköinen tyyli kuin esimerkiksi Mohamedilla tai Farahilla. Ja sitten pitkän huiskia Bob Tahri. Ei kestänyt. Näin on. Ruotsalaiset Tsek oli siinä ja onko Sjöqvist ihan siellä viimeisten joukossa vai tuliko jo maaliin? En huomannut ainakaan, että hän olisi tullut maaliin. Oliko meillä Puttonen jo? Puttosta en ole nähnyt vielä. Sieltä näitä miehiä tulee 3 minuuttia voittajasta jääneen. Ja tässä se tapahtuu. Tässä tämä isku tapahtuu. Ja kun sitä eroa tuli, niin tästä kuvakulmasta emme muuten nähneet sitä. Meillä oli kamerat tuolta edestä, emme nähneet kuinka nopeasti sitä eroa tuli. Joo, näin on. Kyllä sitä todella tuli askeleella 0,5 metriä. Hurja mies. Hurja mies. Mutta näin se vaan on, että Lebed on maastojuoksija. Ei ole radalla ihmeitä tapahtunut. Nyt tuli vasta Sjöqvist maaliin. Niin, ei ole radalla. Ennen tietysti tätä toista ruotsalaista. Joo, se on ihan totta, että hän ei ole ratajuoksija, mutta hänelle riittää nyt tässä vaiheessa. Hän on kuitenkin reilusti yli 30 jo, niin nämä maastomestaruudet. Ja hakee tietysti näissä kovissa maastokisoissa harjoittelurahaa. Niistä hän jotain rahaa tietysti saa. Ja pohjoismaista väriä siellä Tanskan pojat myös maaliin. Ja jälleen kirjataan uutta historiaa. 10. EM-maaston mitalli ja 8. mestaruus. Hän on ollut mukana muuten jokaisissa Euroopan mestaruuskisoissa maastojuoksussa aina vuodesta 1994 saakka. Eli tämä oli hänen 15. kerta ja 8 kertaa päättynyt voitto. No, eiköhän hänelle pitäisi jo jonkunnäköinen pokaali tuosta oikein kunnon semmoinen pysti tulla. Nimittäin hän on ollut kaikissa Euroopan mestaruusmaastoissa. Nämä aloitettiin vuonna 1994. Kyllä. Ja Lebed on tosiaan nyt 15 kertaa mukana ja 8 kultaa. Mitäpä siinä sitten enempää sanoa. Mohamed, etunimeltään Mustafa ja joo, Ruotsi. Ja hienosti mielestäni tämä Belgian Desmet myöskin selviytyi tuossa. Hän oli porukan nuorin tästä kärkisakista. Ja se nyt vaan tuntuu olevan niin, että ihan tuollaiset 2-2 eivät vielä täällä pärjää. Saattaa olla näin, että